kun sieltä paloja toisen päähän syöttää Bradley Brad tuomaan menoisen enemmän, niin katsomaan rauhassa lähtee haastamaan eri hirvikostoa. Tentyy syöttää Kalliolla 300 Kallio. Kääntää Travisin kautta Baleille. Bale käyttää Travisin ottamaan screenin, joka rollaa. Hieno peli Nokia hyökkäyspäässä. Ja nosti mailaa ja kiekko pois kaverilta. Nyt jo kuitenkin korjailla Dufault Johnston kulmaukseen. Kallio, Pratt, Vikings. Pratt asettamaan screenin ja Vikings lähtee kuitenkin päädystä haastamaan. Hyvä syöttö Dufaultilta keskustaan, joka leikkaa komeasti korille ja siitä kakkonen. Nokia on pakotettu pyörii kolmosen takana. Syöttää Dufaultille, Dufault Ohko Järvelle, Järvi korja kohti. Ja nähti leijäppi siitä, 2 pinnaa Ohko Järvi. Danny Bailey puolusti, vaikka on 4 virheen rasittama, kun ikävalko syöttää Juha Nenoselle ja Juha Nenonen laittaa kolmosen keskelle. Herola tuo pallo syöttää Mattilalle, Mattila sisään Dolentsille, Dolent Simpsonille. Simpson lähtee haastamaan Prättiä. Syöttää ulos Mattilalle. Mattila puoli huolimatta ajokin alkaessa hyökkäys päässä syöttää sitä Prätille, johon pääsee vähän Mattilan väliin. Vikings pallon kanssa antaa hienon syötön Clavel Johnsonille. Noin 6 minuuttia pelaamatta tilanteessa 72-43 Vilpas Vikings. PC Nokia pelailee, mutta hänen kakkosratkaisu ohi. Samalla kun Vilppa vaihtopenkin päässä lyödään Johnsonille vähän lisää teikkoja silmäkulmaa, että kaveri pääsee takaskoon. Nokia jälleen paikkapuolustuksessa. Ikävalko vastaa Hirvikoski, kun 5 sekkaa aikaa hyökkäyskellossa. Komeaa jo Ikävalkoa. Ikävalko katselee mitä tekee, syöttää kaaren nuppiin tulleelle Ohkojärvelle. Ohkojärvi Ikävalkolle, Ikävalko takaa Ohkojärvelle. Järvi antaa erittäin hyvän syötön. Syöttää se Ikävalkolle, Ikävalko Johnsonille. Johnson katselee mitä tehdä, antaa siihen hyvin leikkauksen Räkkäläiselle. Räkkäläinen Saarisen kautta Ikävalkolle ja Ikävalko laittaa 3 pussiin. Levypallo ja Nokialla 30, kun Vilppala niitä 41. Parhaat pistemiehet Salon Vilpassa.